Rakkaat kuulijani, terveiset täältä Espoon metsästä. Vode täällä. Tarkemmin sanoen, makaan täällä viitosrastisella. Tarkemmin sanoen, Espoon Matinkylässä. Niin hiljaa hiiskumatta kuin vain suinkin on mahdollista. Se, että ääneni tällä kertaa on tämmöinen enempi piipittävä, johtuu siitä, että en saa äänelläni millään lailla paljastaa olinpaikkani, etten tällä tavoin tahtomattani paljastaisi tätä paikkaa, joka on, kuten jo sanoin, rasti numero 5. On siis meneillään suuret kansalliset suunnistuskilpailut täällä Espoon metsikössä, ja koitan siis kaikin tavoin olla mahdollisimman näkymätön. Olen muun muassa pukeutunut täysin mustiin kuteisiin, päähäni on syville korviin asti vedettynä pikimusta villapipo, ja olen myös töhdynyt naamani kuralla ihan mustaksi. Minua jännittää niin kauheasti täällä, olen ollut jo 1,5 tuntia, muuten on oikein kivaa, mutta hiukan palentaa. Olenhan maannut täällä tosiaan jo jonkinlaisen rupeaman. Odottelin tänne nyt pikkuhiljaa ensimmäisiä suunnistajia, näitä reippaita metsiemme samoja, jotka uhrimielellä karttansa kanssa ja kompassilla varustettuna etsivät etsimästä päästyään. Ja toivon, että ensimmäinen kilpailija kohta puoleen tulisi, koska tässä nyt alkaa olla jo vähän semmoinen tunne, että jotain saisi tapahtua. Nyt sieltä näkyy, hyvä, nyt alkaa jännittää, sieltä kuuluu ääniä ja sieltä näkyy ensimmäiset fikkarin valkeat. Suunnistajillahan on tämmöiset kätevät otsalamput ruuvattu otsiin kiinni, joilla he näkevät sitten tietä, koska tämä on yösuunnistusta ja hyvin pimeätä täällä on. Ja nyt sieltä tulee. Ihmettelen kyllä suuresti, siellä on niinku koira mukana. Heillä. Tässä on, ei sunkaan nyt tässä mitään vilppiä yritetä, koska ei koira, rastikoira, koiraa saa käyttää siis missään tapauksessa tämmöisessä julkisessa kilpailussa. Sieltä tulee isompi rykelmä nyt kerta kaikkiaan. Heillä on samanlaiset, se on saman joukkueen poikia, koska heillä on tuollaiset siniset vaatteet ja sellainen nauha vedettynä tuosta yli hartioiden. Ja koiria on enemmänkin ja nyt pojat lähestyvät tänne. Mikäköhän ryhmä tämä on? Herrajesta, tämähän on poliisipartio. Mitäs ne tekevät täällä? Älkää tulko tänne. Se täällä on pikopää, täällä se on. Hei, täällä on suunnistuskilpailu, älkää huutako. Kuka täällä on pojat... eilen ja nyt me suunnistamme kamarille. Eilen tänään suunnistuskilpailu. Monesko päivä täällä? Älkää soittako suuta. Älkää nyt hyvänen aika repiä, kun on kaapeli. Minä... Täällä on saako tää rautoihin? Ai, ei saa, hei. Hei. Rakkaat radiokuuntelijat, selittäkää te nyt kuulijat, minä olen Vode, täällä on, minä olen selostamassa suunnistusta. Kyllä teillä on selostamassa. Mikä Vode tahansa, mutta ei saa.